kun meillä on tuossa tuommoinen reilun 2 vuoden kokoinen urakka. Kun hanke on tehty, niin toimisto puretaan ja lähdetään kohti uusia haasteita sitten. Ei tietä kyllä, että missä päin Suomea. Olen Risto Lippo ja toimin testialan projektinjohtajana. Tällä hetkellä vedän tuota VT4 parantamisen hanketta Oulun kohdalla. No tosiaan vuonna 1984 tulin silloin 17-ikäisenä kesätöihin ja 90 kun olen valmistunut, niin siitä asti on käytännössä ollut ja valmistuin silloin mestariksi ja sitten 2003 ja 2006 kun olin Tampereella töissä, niin opiskelin työn ohessa insinööriksi. Kohta 20 vuotta toiminut näillä niin sanotulla suurprojekteilla, että on niiden perässä kierretty sitten ympäri Suomea. Edellinen hanke oltiin 3,5 vuotta kannuksessa ja rakennettiin junarattaa siellä. Testia on hyvä, että täällä on myös monenlaista paikkaa, että täällä hyvin pystyy kierrättämään ja hankkimaan kokemusta myös eri aloilta tähän rakentamiseen liittyviin. No minusta ainakin nyt me panostetaan henkilöstöön aika hyvin. Hommataan semmoiset kalustot ja kamppeet ja työolosuhteet, että on mukavalla töissä. Ja varsinkin nyt, kun meiltä on reissuhommissa porukkaa, niin myös viihtyy iltaisin siellä asunnolla, missä on. Pyritään työskentelemään turvallisesti. Se on niin ensimmäinen lähtökohta. Noudatetaan sopimus, asiakirjoja, tehdään se, mikä on luvattu. Laatu on se, että mihin tilaaja ja tilaajan asiakas on tyytyväinen. Että sehän on niin. Minä ainakin olen viihtynyt. Olen saanut nähdä ympäri Suomea, ympäri kun on kierrellyt reissuhommissa. Ja varsinkin tämmöisillä isommilla hankkeilla, niin joka päivä tapahtuu jotakin uutta kuitenkin ja yllättävää. Että testialle kannattaa tulla töihin. Hyvää työnantajaa.